Oikein mukavaa viikon keskivaihetta ja samalla tervetuloa uuden videon pariin. Aika harvoin onkin noin sanonut tämän kanavan historian aikana, mutta nyt tein niin kuin tein. Ja nyt sitten siis on luvassa nyt kolmas video lähihistorian jalkapallon arvokisoihin liittyen, joiden tapasia kaksi on tullut tässä vähän aika alkusyksystä julkaistua. EM-kisoihin 2004 ja MM-kisoihin 2002 liittyen. Ja nyt jatketaan MM-kisojen puolella ja ollaan vuodessa 2006, johon liittyvä kirja muuta kanssa löytyy. Ja jotka muistaa, niin MM-finaali 2006 päättyi Italian, eli toisin sanoen Fabio Cannavaron kipparoiman joukkueen voittoon. Italian historian neljäs maailmanmestaruus tuli tuolloin voitettua täällä uljaalla Berliinin Olympiastadionilla Saksan maalla. Samalla myöskin finaali oli ranskalaisen jalkapallolegendan Zinedine Zidanen viimeinen ottelu, joka päättyi hyvin nolosti niin punaiseen korttiin, eli ulos ajoon. Ja no, ne ehkä aikalaiset muistaa, että siinä tilanteessa Zidane käytti päätään, mutta ei palloon, vaan vastustajaan. No, mutta en mennä nyt näihin asioihin enempää, mutta näin. Ja syy, miksi mä erityisen mielenkiinnolla käsittelen näitä MM-kisoja, jotka muistan erittäin, erittäin hyvin, jo hieman yli 15 vuoden takaa Saksan maalta. Tuli käytännössä melkein kaikki ottelut katsottua silloin pikkupoikana, pikkujokkena. Ja se on se, että tuolla 2006 kisojen saanti oli hyvinkin täpärällä saksalaiset näkökulmasta katsottuna, koska 6 vuotta aiemmin, heinäkuussa 2000, niin Sveitsin Zürichissä järjestetyssä äänestyksessä oli alkuvaiheessa 5 ehdokasmaata, Brasilia, Englanti, Saksa, Marokko ja Etelä-Afrikka. Meillä Saudi-Arabia lipsahtaa, no lipsahduskia voi käydä kelle vaan, milloin vaan. Niin tilanne on sitten se, että sitten kun mentiin tämmöiseen oikein perinteisen lippuäänestykseen, eli toisin kuin 2002 MM-kisojen isäntämaa, joita oli sitten kaksi, Etelä-Korea ja Japani, oli vain tämmöinen suullinen äänestys, niin 2000 vuonna heinäkuussa sitten oli tämmöinen oikein lippuslappus äänestys. Ja sitten loppuvaiheessa sitten, kun veti itse oikein ääni uurnille, niin Brasilia veti sitten hakemuksensa pois 3 päivää aiemmin, eli 3. heinäkuuta luopui Brasilia ehdokkuudesta, tai sitten 6. heinäkuuta oli vain 4 maata, Saksa, Etelä-Afrikka, Englanti ja Marokko. Ja kuten tästä nyt huomaatte, niin oli hyvin täpärää, oli, että ensimmäisellä kierroksella siis Saksa voitti äänin 16-10, sitten Marokko tippui viimeisenä, tokalla kierroksella sitten oli Saksa ja Etelä-Afrikka oli tasoissa 11-11 ja Englannilla oli 2 ääntä, sitten viimeisellä äänestyskierroksella 3, sitten Saksa voitti erittäin niukasti 12-1. Ja nyt mennään tähän sen kohuelementtiin, koska kuten huomaatte, jos jo tokalla kierroksella Saksa ja Etelä-Afrikka oli tasoissa äänestyksissä. Ja sitten oli sellainen tilanne, että todellakin yksi ääni ratkaisee, mutta sitten kun tässä ne, jotka englantia lukee, niin huomaa, että uusi seelantilainen kaveri Charles Dempsey, joka oli tuolloin Oseanian jalkapalloliiton OXC:n niin puheenjohtaja, niin jätti äänestämästä kokonaan. Ja sitten oli se, että jos kuvitellaan, että hän olisikin äänestänyt Etelä-Afrikkaa, niin sitten olisi päättynyt tasapeliin 12-12. Sitten monet tänäkin päivänä uskotaan, että sitten tämä Sepp Blatter, tuleva FIFAn presidentti ja erittäin korruptoitunut kaveri, FIFAssa ja UEFAssa on paljon korruptoituneita kavereita viime vuosina, niin uskotaan vahvasti, että hän olisi sitten antanut äänensä FIFAn presidenttinä
tällaisessa tasapelitilanteessa Etelä-Afrikalle. Ja tämä ymmärrettävästä syistä niin aiheutti paljon närää sitten Etelä-Afrikalle, kun oli oikeasti saamassa jo tuolloin vuosituhannen vaihteen alussa niin MM-kisat jalkapallossa Afrikkaa, vaikka toki jo aiempina vuosinahan, tai aiempina vuosina jo oli Afrikkaan koettu saada MM-kisojen isännyyttä, ja nimenomaan Marokko oli siinä kunnostautunut. Ehkä tästä saatan joskus erillisen videon tehdäkin, mutta nyt keskitytään vaan tähän Etelä-Afrikkaan. Ja sitten myöskin ja sitten mä myöskin halu, ja otetaan esille tämä kirja, tämä iso kirja, niin täällä on ollut tässä aiempina viikkoina siteerattu, tunnettu ja hyvin tunnettu urheilutoimittaja Jussi Eskola kirjoitti tämän kyseisen kirjan sivulla 1920 tästä äänestyksestä, tai tästä kuinka Saksa sai isännyyden erittäin täpärästi. Ja mä luen käytännössä koko, tai ainakin no valtaosan tästä tekstistä. Kun vuoden 2006 MM-turnauksen järjestäjä valittiin vuonna 2000, kisa isännyydestä kilvoittivat Saksa lisäksi Etelä-Afrikka, Brasilia, Marokko ja Englanti. No, kuten huomaatte, niin aivan loppumetreillä Brasilia jätti hakemuksen veksi. Saksa kiri kalkki viivoilla täpärästi ennakkosuosikkina kisaan lähteneen Etelä-Afrikan ohi. Jos Oseanian jalkapalloliiton puheenjohtaja Charles Dempsey olisi äänestänyt liittonsa kannan mukaisesti Etelä-Afrikkaa, äänestystulos olisi ollut tasa. Tuolloin FIFAn puheenjohtajan Joseph S. Blatterin ääni olisi ratkaissut ja Etelä-Afrikka olisi päässyt isännöimään kisoja jo vuonna 2006. Syystä tai toisesta uusiseelantilainen Dempsey jätti äänestämättä ja kisan isännyys myönnettiin ja Saksalle ääni 12-1. Ei Charles Dempsey kuitenkaan yksin ratkaisut kisan isännyyttä. Valintaprosessi on vahvasti kansainvälisen jalkapallopolitiikan sävyttämä ja Euroopan sekä Aasian 12 edustajaa äänestivät kaikki Saksa. Joo, näin se oli, että ei se tietenkään näyttä yhdestä miehestä ollut kokonaan kiinni, että se oli, että oli tietenkin muitakin bloppaajia. No nimenomaan tietenkin, kun Saksa on tietenkin Euroopan jalkapallon, että UEFAn jäsenmaa, niin tietenkin Euroopan taholta luonnollisesti haluttiin lopata saksalaista, tai siis eurooppalaista jalkapallon jättiläistä, että saataisiin eka kertaa yhteen ja yhtenäiseen Saksaan eka kertaa MM-kisat. Vuonna 1974 ton lipun allahan oltiin MM-kisoja järjestetty, mutta silloin valtion nimi oli tietenkin no epävirallisesti Länsi-Saksa, kun oli olemassa vielä Itä-Saksa tullut. Sitten nostan myöskin täällä sivulla 19, annetaan tämmöinen väliotsikko, joka kertoo jo aika paljon, vaikka tässä on vain kaksi sanaa. Perinteet perustana. Ja sitten mä otan tämmöisen lainauksen, että näistä kisakaupungeista, joita oli sitten useampi ymmärrettävästi. Berliinin ja Münchenin lisäksi 15 ehdolla olleista kaupungista valittiin 10 MM-isäntää. Dortmund, Frankfurt, Helsinki, Hamburg, Hannover, Kaiserslautern, Leipzig, Nürnberg ja Stuttgart. Japanissa ja Etelä-Koreassa pelattiin 4 vuotta sitten 20 stadionilla, mutta Saksan turnaus osoitti 12 areenan täyttävän mainiosti nykyisen kokoisen MM-turnauksen tarpeet. Niin kuin mä myöskin näytin siinä mun MM2002-videossa, niin näitä, että kuinka monella stadionilla Japanissa että Etelä-Koreassa ja järjestettiin näitä otteluita 20 vuotta sitten MM-meissä, niin jo pelkästään yksinäänkin Japanissa ja Etelä-Koreassa oltaisiin voitu pelata siis ihan yksittäisinä isäntämaina, että olisi ollut vain yksi isäntä vaan, niin olisi siltikin ollut melkoinen liuta oli kyllä stadioneita, joo, mutta sitten toisaalta ottaa huomioon, että Saksalla on paljon vahvemmat jalkapalloperinteet kuin Japanilla ja Etelä-Korealla, etenkin näin lähihistorian näkökulmasta katsottuna. Sitten tässä jatketaan niin sivulla 20 puolelle asti, että
Saksalaisten kisajärjestäjien urakka helpotti sekin, että maassa oli jo valmiiksi kansainväliset mitat täyttävä stadionverkosto. Kun Japanissa ja Etelä-Koreassa rakennettiin peräti 17 UFO-uutta ja stadionien kisoja varten, Saksassa rakennettiin vain kaksi. Münchenin ja Frankfurtin stadionia lukuun ottamatta muut stadionit olivat vanhoja. Tosin ne modernisoitiin pelinpohjaisesti, eikä muutamissa niistä vanhasta rakennelmasta jäänyt jäljelle juuri muuta kuin runko. Berliinin stadionin ylivuotinen jälleenrakennus tuli maksamaan 242 miljoonaa euroa. Joo, joo, kumminkin, no vaikka ei tietenkään, on sekin on aika, tämä stadionien remontoiminenkin on kallista puuhaa, kuten ollaan nähty tässä viime vuosina tuon Helsingin olympiastadionin remontin suhteen, että sekin on aika kallista lystiä. Mutta ihan käypä, stadioni siitäkin saatiin siellä Helsingin päässä. Mutta sitten mä otan ihan vain yhden tämmöisen anekdootin vaan, että MM-stadioneista vanhimmat olivat Berliinissä, Nürnbergissä ja Kaiserslauternissa ja Stuttgartissa, joten kaikki rakennettiin 20- ja 30-luvulla. Vaikka historiallisia elementtejä oli yhä nähtävillä, niitä ei missään nimessä korostettu, päinvastoin. Kisan järjestäjät vaikenivat ymmärrettävistä syistä ja stadionien historian synkimmistä tapahtumista. Berliinin olympialaiset vuodesta 1936 sivuutettiin korkeintaan maininnalla, eikä Nürnbergin stadionin ja Fanfest-puiston yhteydessä mainittu sitä, mikä toinen massatapahtuma siellä järjestettiin vuodesta 1936. Sitäkään ei ymmärrettävää kyllä kerrottu missään, että Stuttgartin stadion tunnettiin aikoinaan nimellä Adolf Hitler Kampfbahn. Joo. Ja siinä on ollut melkoista peittelyä kyllä ollut erittäin, erittäin ymmärrettävissä syistä. Ja sitten olette nähdä kaikessa laajuudessa, että minkälaisia stadioneita tuolla oli käytössä Saksan maalla, mukaan lukien entisen Itä-Saksan alueella, kun tämä Leipzigin Red Central Stadion virallisesti nykyään Red Bull Arena, niin on entisen DDR:n alueella. Mutta tässä on oikein, ja sitten lisännyt Stuttgart. Niin tässä on se Stuttgartin stadion, joo, oli aikoina nimetty Saksan 30-luvun aikaisen johtajan mukaan. Erittäin ymmärrettävää, että nykyään stadionin nimi on virallisesti Mercedes-Benz Arena, vaikka Hitlerinhän lempiauto oli Mercedes-Benz, mutta se on eri aihe se. Mutta jos, joo, mutta kumminkin, että jos huomaatte, että tällaisilla hienoilla stadionilla pelattiin kesällä 2006 näitä MM-kisoja, mutta jos lähdetään nyt viimekin jossittelemaan, että tämä Oseanian jalkapalloliiton puheenjohtaja Charles Dempsey olisikin sitten äänestänyt niin vähän niin kuin Oseanian jalkapalloliiton muodostama linja mukaan Etelä-Afrikkaa, sitten olisi päättynyt sitten tasapeliin. Sitten tämä erittäin korruptoitunut FIFA-presidentti on sitten äänestänyt Etelä-Afrikan puolesta, koska hänellä oli jo, Platterilla oli jo tuolloin vuosituhannen vaihteessa vahvaa intoa sen suhteen, että viedään, kun nyt 2002 viedään eka kertaa Aasian MM-kisat, niin koitetaan vaikka sitten 2006 saada eka kertaa Afrikkaan MM-kisat. Ja nyt sitten, vaikka sitten tiedetään, että sitten 4 vuotta myöhemmin hän 2010 pidettiin sitten Etelä-Afrikassa MM-kisat, jolloin sitten Etelä-Afrikka voitti ratkaisevassa äänestyksessä sitten Marokon äänin 14-10, eli aika melko päälle tuokin äänestys meni. Niin, eli, ja no, nyt olen aiemminkin sanonut, että tonkin jälkeen Marokko on hakenut MM-kisoja, mutta niistä puhun enemmän sitten myöhemmin. Niin jos nyt lähdetään vihdoin ja viime jossittelemaan, että mitä jos niin Etelä-Afrikka olisi saanutkin jo 2006 kesänä isännöinä MM-jä, eli sitten 2010, niin ei olisikaan ollut sitten Etelä-Afrikassa MM-kisoja. Ja jos nyt lähdetään ekana miettimään sitä, että
puhuttiin noista, tosi keski puhuttiin noista Saksan stadioneista, jotka on edelleen tälläkin syksynä ollut hyvin aktiivisessa käytössä ympäri Saksan maata, niin jos katsotaan, että minkälaisella stadionilla sitten Etelä-Afrikassa, toisin sanoen Afrikan eteläkärjessä, järjestettiin MM ja sitten 2010 kesällä futiksessa, niin no, katsotaan niin näitä, että no, vaikea sitten lähti arvioimaan, että minkälaisia miltä nämä stadionit on sitten näyttänyt sitten vaikka 4 vuotta aiemmin, jos jo 2006 kesällä oltaisiin useilla Etelä-Afrikan paikkakunnilla järjestetty MM-turnausta, niin niin no, oikeasti en tiedä, että olisiko nimenomaan ihan täysin samat paikkakunnatkaan ollut MM-isäntä kelpoisessa kunnossa jo 4 vuotta aiemmin, kesällä 2006. No, sitä on vaikeampi lähteä kuvittelemaan, mutta jos nyt kuvitellaankin, että sitten tämä paljon puhuttu Charles Dempsey olisi äänestänytkin Etelä-Afrikan puolesta, tullut tasapeli, sitten Sepp Blatter olisi äänestänyt FIFA presidenttinä sitten Etelä-Afrikan puolesta ja sitten äänin 13-12 sitten Etelä-Afrikalle Saksan sijaan kisat mennyt, niin no voisi kuvitella, että ainakin tämä Ellis Park olisi varmasti ollut jo tuolloin käytössä MM-isäntänä 2006, koska tämä Ellis Park on niin sanotaanko ikoninen osa koko Etelä-Afrikan urheiluhistoriaa. Ja samoin myöskin tämä Loftus Järsveld-stadion, joka on tuolla Pretoriassa, jossa on Etelä-Afrikan presidentin virka-asunto. Tämä tietenkin tämä Ellis Park on Johannesburgissa, mikä on Etelä-Afrikan ja käytännössä myöskin koko eteläisen Afrikan mantereen isoin talouskeskus. Mutta jo vaikea nyt lähteä arvioimaan ihan kokonaan, mutta joo, no se voisi sori. Niin voisin kuvitella, että kun tuolla 2006 vuonna tämä Nelson Mandela, Etelä-Afrikan ensimmäinen musta, joiden presidentti oli tuolloin vähän 2000-luvun alkupuolella vähän paremmassa kunnossa fyysisesti, niin aivan sama, minkälaisia stadioneita oltaisiin sitten rakennettu MM-kesää 2006 ajatellen Etelä-Afrikassa, niin aivan varmasti joku stadioni, no ehkäpä tämä stadion nimenomaan olisi nimetty sitten Nelson Mandelan mukaan, ja sitten ja varmasti ne, jos kerran MM-kisat olisi ollut 4 vuotta aiemmin Etelä-Afrikassa, ja vieläpä siis nimenomaan eteläafrikkalaisittain talviaikaan, kun tietenkin näitä kisoja 2010 ihan oikeastikaan ei pelattu missään kesähelteissä, kun Etelä-Afrikassa on talvi silloin, kun täällä Euroopassa on kesä. Et joo, tästäkin nämä MM-kisat 2006 muistetaan, että silloin oli ihan hirveän kovat helteet Saksan maalla, niin monia otteluita pelattiin niin tukahduttavassa hellesäässä, ettei mitään tolkkua. Niin. No, ja jos kerran sitten jo tänne Etelä-Afrikkaan olisi tullut jo 4 vuotta aiemmin MM-kisat pelattavaksi, niin ehkä jos Nelson Mandela oli varmaan silloin oli paremmassa kunnossa fyysisesti kuin 4 vuotta myöhemmin, niin ehkä sitten hän olisi ehkä jaksanut paremmin olla mukana kaikissa MM-tapahtumissa, juuri vaikka kisojen avausottelussa tai sitten finaalissa, niin joka tapauksessa niin ehkä hän teki ajatellen, se oli ihan ehkä hyvinkin mukava juttu, että näitä MM-mittelöitä, joista näkyy nyt kuvamateriaalia usean kuvan kerran, niin oltaisikin käyty jo 4 vuotta aiemmin Etelä-Afrikan maalla. Joo, että no, niin kuin jo sanoin, niin olisi ollut MM-kisa 2006 jo melkoisen toinen, jos niin tämän, Saksan maan sijaan oltaisikin oltu Etelä-Afrikassa ja eli toisin sanoen Keski-Euroopan sijaan Afrikan eteläkärjessä ja kesähelteiden sijaan oltaisiin oltu
viileässä talvisäässä pelattu MM-otteluita. Ne on sikäli ollut jännä ero. Ja tietenkin pitää muistaa se, että myöskin näissähän MM-kisoissa 2010 hän ihan viimeistään sai huomiota, nousi koko maailman tietoisuuteen tämä Vuvuzela-torvi, joka oli monien mielestä jopa aivan on monien mielestä ärsyttävän kova ääninen jutska, hirveätä pörinää piti MM-otteluissa, niin no sitten tämä on jo paljon aiemmin tehnyt niin sanotusti läpimurron kansainvälisesti. No, nyt mä pikkasen nostan takapakkia, koska joka aiempana kesänä 2009 FIFA Confederations Cupissa, niin näissä otteluissa, tässä turnauksessa, jossa oli vain 8 joukkuetta, niin sielläkin siellä paljon töräyteltiin näiden kyseisten maiden otteluissa ympäri Etelä-Afrikkaa, niin, ja silloin se herätti paljon kohuja silloin. No, jos sitten MM-kisat 2006 olisi ollut Saksan sijaan Etelä-Afrikassa, niin sitten olisi ollut vuotta aiemmin 2005 kesällä, tai no Etelä-Afrikkalla, siis taas sanottuna talvella, niin MM-esiturnaus, joka oli tämän FIFA Confederations Cupin varsinainen ihan funktio jalkapalloturnaukselle, että ei ollut ihan pelkkää pelaamisen ilosta, vaan niin kuin tullaan kesällä 2005, niin Saksassa pelattiin tätä esi-MM-turnausta noin monella stadionilla ympäri Saksaa, niin entisen länsi kuin myös Itä-Saksan puolella, niin sitten on tietenkin sitten Saksan sijaan ollut niin Etelä-Afrikka isännöimässä myöskin Confederations Cupia ekaa kertaa jo, siis heidän Etelä-Afrikan näkökulmasta talvella 2005. Että tämmöinenkin iso muutos. Ja, eli toisin sanoen jo kesällä tai talvella riippuen katsontokannasta, niin jo kesällä 2005 olisi Vuvuzela tehnyt jo vahvan esimarssin suuren yleisön silmissä jalkapalloa seuraavissa piireissä. Että joo, no tosin sekin pitää vielä muistaa, että jos MM-kisat 2006 oltaisiin pelattu niin Saksan sijaan Etelä-Afrikassa, niin se, mikä ei olisi muuttunut loppujen lopuksi, oli se, että nämä Etelä-Afrikan manneri ja Euroopan manner on samalla aikavyöhykkeellä pitkälti, niin ei olisi tietenkään tullut mitään aikaeroja, tai aikaero, niin tietysti tällaisia juttuja, että eurooppalaisten olisi pitänyt herätä joko hirveän aikaisin tai sitten valvoa hirveän myöhään nähdäkseen pelejä. Et sitten tämä on sikäli iso plussa miettien, minkä tahansa ison urheilutapahtuman järjestämistä Afrikan mantereella, että varsinkin eurooppalaisten näkökulmasta katsottuna, että just nämä MM-kisat, jotka ihan oikeasti pelattiin sitten 2010 Etelä-Afrikassa, niin se oli helppoa, no munkin ja lukuisten muiden jalkapallofanien katsella pelejä pitkin kesää, kun ei ollut mitään oikea aikaeroja käytännössä Euroopan ja Afrikan välillä. Joo, että tämmöinenkin muutos, tai no, muuttumattomuus olisi käynyt myöskin toteen jo 4 vuotta aiemmin tämän MM-futiksen kohdalla. Ja sitten no, joo. Joo, mutta sitten jos haluatte muuten, haluatte myöskin nähdä niille, jotka mahdollista, niin oikein hienoa dokumentaarista materiaalia tästä 2006 MM-isännyyden äänestyksestä Sveitsin Zürichissä heinäkuussa 2000, niin mä ottakaa ihan hetki. Niin mä sain jo ihan pikkupoikana, sain tämmöisen kuin History of Football, The Beautiful Game, DVD-boksin ihan no, pikkupoikana, ja täällä on siis no,
7 levyllistä tavaraa, niin täällä on hyvin kattavaa materiaalia 15 tunnin edestä jalkapallon historiaan liittyen aina tuohon 2000-luvun alkupuolelle asti, niin täällä sivulla, tai ei sivulla, mutta se DVD-levyllä numero 6 on Afrikkaa käsittelevä dokumentti, niin siinä mainitaan tämä 2006 MM-kisojen isännyyden äänestys Sveitsin Zürichissä FIFAn tiloissa. Ja siellä sitten myöskin tämä paljon tässä videossa esillä ollut Charles Dempsey antoi siinä hyvin lyhyen lausunnon kameralle, että sain paljon aikaan tekemättä mitään. Tein kaiken Oseanian edun vuoksi. Hän, muistaakseni näin hän siinä sanoi. Hän oli siinä vähän vanha mies, niin, mutta sellainen vahvalla uusiseelantilaisella aksentilla hän sanoi, että miksi hän teki niin kuin teki. Että jos niille, joita löytyy tämä boksi, niin laittakaa DVD-levyä 6 sisään, joko DVD-soittimeen tai pleikkariin tai mihin tahansa, niin näette mielenkiintoista materiaalia. No muutenkin Afrikan jalkapallohistoriaan liittyen. Ja sitten jos kiinnostaa hankkiakin tämmöinen boksi, niin mikäpä siinä. Tässä on tuhtia tavaraa 15 tunnin ja 7 levyn edestä. Mutta joo, ja tällaisia hommeleita tällä kertaa. Ja mä voin sanoa, että tämä 2006 MM:n 2006 MM-kisojen vaihtoehtoisesta historiasta puhuttaessa, niin olin, että olisikin ollut Saksan sijaan Etelä-Afrikassa, niin ne on myöskin, niin voi sanoa, että ne oli vähän niin kuin viimeinen osa tässä, osa tämän tapaisiin videoihin liittyen, että nyt on tämä käsitelty ja sitten nämä kaksi on kanssa käsitelty. Eli ihan mielenkiintoista materiaalia sain aikaa niin no yleisesti. Ja no, senkin voisin mainita, että niin kun tuolla 2006 MM-kisojen finaalissa oikeasti, niin Zinedine Zidane lensi ulos koko uransa viimeisessä ottelussa, niin no, kuka tietää, ehkäpä Zidane on saattanut syyllistyä vaikka vääränlaiseen puskemiseen myöskin Etelä-Afrikan maaperälle. Mukava tietää. Jalkapallo kun on jalkapallo ja sielläkin voi sattua kaikenlaista, missä päin maailmaa vaan. Mutta ei mitään, että nyt tämmöistä tuli viikon keskivaiheen julkaistua aiheesta, josta oli meitsin oli oikein helppo jälleen kerran puhua, kun on niin hyvät, vahvat muistot noista MM-kesistä 2004, 2002, 4 ja 6. Ja ehkä jossain vaiheessa saatan ehkä nostaa vaikka tuohon Marokkoon liittyvää videota tehdä, kun se on ihan tässä lähihistoriassa, ihan no, viime vuosikymmenelläkin niin hakenut MM-kisojen isännyyttä, mutta ei ole koskaan sitä saa. Ja sellaisten juttujen äärellä olisi aika helppoa kanssa piossitella. Ja sitten lisäksi, niin olette huomannut, että näissä syksyvaiheissa mulla on ollut kovin hyvin tällaista urheilupainotteista matskua, mutta mä yritän nyt tässä ihan lähiviikkoina niin julkaista vähän laajemmalla repertuaarilla niin tavaraa. Mutta eipä tässä sen ihmeempiä, että oikein mukavaa syksyisen viikon jatkoa ja nauttikaa ihmeessä ilmoista, jotka etenkin tänään on ollut kyllä paremmat kuin mitä mä kuvittelin, että luulin, että tänään on tullut vähän enemmän vettä taivaalta. Tosin ollaan vasta alkuillassa, niin ehkä iltaan kohden enemmän alkaa sadellakin. No, kukapa tietää. Mutta eipä tässä sen ihmeempiä, että tupetellaan lähiaikoinakin lisää jälleen kerran oikein kivasti. Ja nauttikaa ihmeessä syksystä, kun syksy on oikein kivaa aikaa kaikessa värikkyydessään.
Joo, se on moro moro, moro moro ja moro moro. Ja saa vaikka jalkapallon historiaan tutustua joko näin tai näin tutkien.